tervehdys teille kaikille ja pahoittelut, että en pääse sinne fyysisesti paikalle tapaamaan koko mahtavaa Martta-joukkoa, mutta toivottavasti näin etäisenäkin marttailuhenki puoli ja toisin tuntuu. Martoissa on mukava olla mukana siksi, että meitä on paljon. Me olemme porukkaa, jotka teemme hyvää itsellemme. Martoissa oppii, Martoissa viihtyy ja Martot ovat mukavan konstailematonta väkeä. Ja Martat tekevät hyvää myöskin lähipiiriin. Eli tiedämme hyvin kaikki ruokakurssit, kaverien auttamiset, Martojen kotipalvelut, käsityöneuvot ja vinkit. Meillä on kyky muuttaa paitsi omaa elämäämme paremmaksi, myös muiden elämää paremmaksi. Ja uskallanpa väittää, että Martat myös parantavat maailmaa. Vaikkapa kestävillä ruokaresepteillä jo 120 vuotta sitten, ennen kuin kukaan puhui mitään ilmastonmuutoksesta, Marttojen reseptit edustivat sitä terveellistä, turvallista, ilmastoystävällistä ruokavalioa, joka on myös hyväksi tekijänsä kukkarolle. Silloin kun Martat toimivat vaikka sen eteen, että kaikki kotitaloudet laittavat ruokansa näin, tai vielä tärkeämpää, julkiset hankinnat noudattavat tätä periaatetta, olemme osa sitä isoa maailmanparannusprojektia. Ja itse asiassa Martat ovat tässä asiassa, niin kuin monessa muussakin, todella radikaali kansalaisliike. Ja harva järjestö voi sanoa, että jo 120 vuotta sitten me kehitimme ajattelumallin minulle, meille ja maailmalle, joka on yhä edelleen tänä päivänä voimissaan ja hengissä. Kysymys on naisten vapauttamisesta, emansipaatiosta, niin kuin silloin sanottiin. Kysymys on naisten voimistamisesta, tiedoilla, taidoilla ja yhteistyöllä. Naiset saavat muutosta aikaa omassa elämässä ja naapuriston elämässä. Ja kysymys on siitä, että tällä yhteistoiminnalla myöskin ne ratkaisut auttavat kotia, lapsia, perheitä voimaan paremmin. Tällainen ei sormi pystyssä opettava, mutta yhteinen perhepolitiikka on aina ollut myöskin todella keskeisessä asemassa Marttojen politiikassa. Ajatellaanpa niitä alkuaikoja, jossa kysymys oli siitä, että miten paremmalla hygienialla, kyvyllä siivota, korjata vaatteita tai tehdä itse vaatteita. Miten edullisella, hyvällä ruoanlaitolla voidaan pitää huolta lasten ja perheen terveydestä. Siitä, että koti ja perhe pärjää. Ja miten sitten vaikkapa vinkkeillä kanankasvatuksesta silloin tätä nykyään, joka toisenlaisilla, autettiin paitsi venyttämään sitä senttiä, niin myöskin tienaamaan sitä lisätuloa ja mahdollisuutta sinne omaan kotiin. Tämä marttailun hyvin käytännöllinen ydin yhdistyy meidän marjahenkeen siihen, että asioista myös ajatellaan fiksusti. Ollaan perheen ja naisen voimaannuttamisen tiellä. Naisen ja perheen rooli on toki muuttunut aivan valtavasti erilaisten kausien aikana tämän 120 vuoden kuluessa. Aikanaan oli tärkeää oppia teurastamaan, lahtaamaan sikaa ja pistämään se tiinuun. Meillä oli neuvoja kanan kasvatuksesta tai myöhemmin sota-aikana pennivenyttäjän keittokirjaa tai siitä, miten Martat olivat hyvin rankassa ja raadollisessakin työssä siinä vaiheessa, kun isänmaa ja toimet sitä kutsuivat. Tätä nykyään naisen ja perheen roolin parantaminen on yhä edelleen yhtä tärkeää, mutta sen muodot ovat hiukan, se ydin on sama, mutta sen muodot ovat luonnollisesti toisenlaisia. Ajatellaanpa Marttojen garderoobihanketta esimerkiksi. Vaatteet ovat tärkeä osa kiertotaloutta, ilmastonmuutosta, ympäristöä, työntekijöiden hyvinvointia kehitysmaissa. Ne ovat tärkeä osa kehitysmaiden lasten hyvinvointia ja ne ovat tärkeä osa meidän terveyttä ja hyvinvointia. Jos voimme tietää, mitä kemikaaleja meidän vaatteissamme on, jos voimme tietää kyseenalaisissa oloissa halvalla tuotettujen tekstiilien vaikutuksia
työntekijöille siellä tai perheille siellä tai sitten itsellemme kemikaalivaikutusten kautta tai kehitysmaissa tapahtuvien tehdasonnettomuuksien kautta, voimme valita kestävämpiä vaatteita. Jos meillä on kyky ja taito laskeakin se vaatteen käyttötuntihintaa, ei vain ostohintaa, huomaamme, että sillä hetkellä hiukan kalliimpi vaate saattaakin kokonaisuudeltaan tulla edullisemmaksi kuin se halpa, joka menettääkin muotonsa ja käytettävyytensä viikon kuluttua ensimmäisessä pesussa. Jos osaamme korjata vaatteita, voi sama vaate olla käytössämme paljon pidempään. Jos osaamme huoltaa ja pestä niitä oikein, niin niiden käyttöikä vastaavasti pitenee myös hyvänlaatuissa vaatteissa merkittävästi. Ja tietysti käsitöiden kautta, mikä sen parempaa, jos osaamme itse tehdä ja tuottaa sekä itsellemme että lahjaksi muille, joko peittoja, villatakkeja, kankaita tai sitten sukkia, mikä lämmittää mieltä paremmin kuin lahjaksi saadut villasukat, voimme osaltamme olla auttamassa ja parantamassa maailmaa. Naisen ja perheen rooli vaatteiden lisäksi kuuluu tätä nykyään keskeisesti ruoka- ja ruokapolitiikka. Ja siinä jos missä tämä minulle, meille ja maailmalle toteutuu Marttojen reseptien kautta hyvin. Laatua, luomua, läheltä, niin paljon kuin mahdollista. Perustetaan se ruoka ja ruokavalio edullisiin ja terveellisiin sesongin kauden kasviksi. Ja suositaan silloin, kun ja jos lihaa syödään, sellaista lihaa, jonka alkuperän tiedämme, silloin se on terveellisempää, eläimiä on kohdeltu paremmin ja se paikallinen tuottaja myöskin tienaa reilun hinnan siitä työstä, jonka hän on tehnyt eläinten kasvattamisen eteen. Tällä tavalla tasapainottamalla voimme siis hyvin samaan aikaan tehdä edullista ruokaa niin, että budjettimme riittää. Mutta samaan aikaan myöskin maksaa ruoasta sen oikeaa hintaa esimerkiksi eläinvalkuaisen osalta tai sitten vaikkapa maito- tai juustotuotteiden osalta. Ja pätee se kulkaa paikalliseen luomuohraankin samalla tapaa. Tuottaja tienaa paremmin myymällä sen meille puuroaineksiksi kuin myymällä sen pelkästään teollisuuden raaka-aineeksi. Ja sitten luomuohrasta tulee riisinkorvike aivan maultaan ja ravintoarvoiltaan erinomaisena. Ja jokainen tietää, että vaikka se hiukan kalliimpaa onkin, ei sillä kyllä konkurssia kotitalouteen onnistu tekemään. Ja vaikkapa sitten itse kerättyjen sienien ja ohran ja kaalin avulla tehdyt kaalikääryleet ovat edullista ja herkullista ruokaa. Mutta se vaatii sitä taitoa, että se osaa tehdä. Ja samalla tapaa kuin toisenlaiset taidot olivat tarpeen käsitöiden tai ruoanlaiton osalta 100 vuotta sitten, nyt se taitojen tarve on aivan yhtä iso ymmärtää vaatteita, vaatehuoltoa, vaatteiden alkuperää tai ymmärtää ruoan ympäristövaikutuksia, kehitysvaikutuksia, ruoan terveysvaikutuksia ja turvallisuusvaikutuksia ja ymmärtää sen vaikutuksia myöskin toisten ihmisten elämään, kuten esimerkiksi tuottajien elinkeinoon tai siihen, miten ihmisiä siellä tuotantoprosesseissa maailman matkan varrella on kohdeltu. Ja Marttojen reseptillä ne kummatkin asiat hoituvat. Niin kuin myös se ympäristön kannalta ystävällisempi ja oman terveyden kannalta ystävällisempi siivoaminen peruskemikaaleilla. Onnistuu muuten ihan niillä mummon kemikaaleillakin. Mäntysuovalla, soodalla ja etikalla pärjää yllättävän pitkälle. Ja silloin kun voimme välttää esimerkiksi tässä yhteydessä hormonihäiriköitä, haitallisia kemikaaleja, niin teemme hyvää ympäristölle, mutta ennen kaikkea itsellemme ja omalle terveydellemme. Ja kiittää siitä kyllä kukkarokin. No, ruoka, kotitalous on samanlaisten tarpeiden ja osaamisen edessä. Perheet ja lapset ovat niiden edessä. Monta kertaa puhutaan uusavuttomuudesta. Itse en siitä termistä niin tykkää. Kysymys on vaan siitä, että ihminen ei ole juuri näissä asioissa noheva.
hän saattaa sitten olla joissakin muissa asioissa hyvin kätevä, paneutunut ja osaava. Yhdistämällä voimamme voimme lisätä nohevuuden ja fiksuuden määrän. Voimme vahvistaa naisten ja perheiden kykyä tuottaa hyvää ruokaa, hoitaa kotitaloutta hyvin ja tehdä kestäviä vaatevalintoja. Voimme vahvistaa Martta-yhteisönä paikallisyhteisöjä tekemään parempia julkisia hankintoja. Ja kaikki tämä voi tapahtua niin, että pidämme yhdessä myöskin hauskaa. Tätä kaikkea on marttailu tänä päivänä. Sitä on myöskin naisen ja perheen roolin vahvistaminen tänä päivänä. Ja näin minä väitän myöskin 120 vuoden kuluttua. Oikein hauskaa jatkoa sinne teille kaikille.